Moi, me ollaan mun isken kanssa metällä, koska me tultiin tänne, kun kamerassa oli kuvia supikoirista. Se oli joskus vähän yli 7, eka kuva tuli supikoirista. Mut jos joku tykkää käydä metällä, niin laita kommentteihin, koska niin. Tää on tämmönen riisikakku, se on suklaata päällä. Eilen tuli, monta kuvaa eilen tuli. Siinä on 1 kuva. Siinä on supikoiria jo. Niin. Monta kuvaa eilen tuli. Nyt joku 10 varmaan tuli koko illaa, tai voi enemmänkin 15 kuvaakin saatu tulla niinku illan ja yöaikana. Kyllä tässä niinku elukkaa käyty. Kettujakin oli tässä ja supia ja mäyrää on. Jäniksiä tai rusakoita on. Jos tässä olisi kettu, niin ampuista sen. Maanomistajan kanssa, niin me ollaan vähän mietitty sitä, kun nyt kettuja on niin vähän tässä nyt, että joskus mä muistan joskus vaikka 10 vuotta sitten tai 15 vuotta sitten, mä oon muutat paljonkin kettuja, niin nyt kun täällä ei kettuja enää ihan hirveästi ole, niin ne mitä on, ne saa täällä kulkea, kun nehän kuuluu tuohon Suomen luontoon. Ne saa pitää vähän hiiri- ja myyräkantaa täällä metsässä sitten aloilla. Täällä on mukana niitä suklaatikokoja. Tää on 1, sitten tässä on 1. Mä söin sen. Sitten mulla on myös neljä tämmöstä kitsin, mitä nää onko tämmössä purkkia. 1, 2, 3 ja 4. Sä voit näyttää ne tyhjät hylsyt siitä, että sä ammuit viimeksi, kun me oltiin täällä hyllyläsi ylempänä. Sä voit näyttää. Sä ammuit maalitaulua silloin tossa. Meillä oli tuossa 40 metrin päässä maalitaulua, niin lähellä laiset tommosia. On pienoiskiväärin noita hylsyjä. Ne on tyhjiä, ne on jo ammuttuja noin periaatteessa roskaa. Mutta jos niitä haluaa säästää, niin voihan nyt kerätä. Vettä sataa ja perjantai 13. päivä. Örkit liikkuu. Tiesitkö, että noi, ketkä katsoo tätä videoa, ne ei voi ikinä tietää, mihin ne nojaa. Mihin nojaa? Niin. Kuka nojaa? No tämä Hitsin kamera. Niin, mä voin kertoa, mihin se nojaa. Mä voin kertoa. Älä vaan kerro. Ei tuo liian jännittävää. Ei tää ole jännittävää. Tää Hitsin Coca-Cola-pullo. Jättikin se Coca-Cola-pullot kameratelineen. Mun iskä sanois, että... Miksi sulla muuten on se siellä takana? Otas pois se sieltä takana, mä oon stolti tuolla. Se on vene. Tossa. Miksi sä joskus kuvasteit mulle tälleen täältä takana? Ai näin. Nyt sä näet vielä jäniksellä, kun se on jäniksen korvat. Sitten en näytä. Tuolla ylhäällä. Kylläpä rupee muuten sataa vettä nyt. Ai niin, näytäs tonne ylös, mä laitan valoisen tonne. Niin. Tuolla Tuolla oli iso ampiaispesä. Niin oli tossa. Me tultiin tänne, mä voin kertoa sen tarinan. Me tultiin tänne, sitten mä otin kengät pois, laitoin kaikki jutut tänne silleen eväsrasioon. Sitten mä laitoin puhelimen tonne kuvaan, video, mä olisin kuvannut YouTubeen. Sitten mä laitan sen pauselle. Sitten iskä oli silleen, tuolla lentää amppari, mä otan sen alas. Sitten iskä katsoi tonne ylös lampulla, mikä toi pallo on sitten. Sitten iskä, sun ampiaispesässä, mä olin silleen, mulla oli kengät jo pois. Jouduin lähteä tosta ovesta ilman kenkiä ulos.
laittakaa kommentteihin, minkälaisia videoita te haluaisitte nähdä multa. Sitten mä voin toteuttaa niiden. Ehkä. Tiedätkö, sun pitänyt kysyä, että oliko siellä seuraajissa jo muita metsästäjiä tai ketä kiinnostaa tähän homman. Niin. Voi laittaa kommenttia sinne. Mä voin vastaa monissa kankaan. Kyllä. Kyllä. Ei mitään, katsotaan toi niin vähäksi aikaa pausella toi video. Saa pauselle. Eikö? Ei. Ai Tää jaa. on semmonen, että tästä saa otettua kuvana. Joo, okei. Selvä homma. No tulihan tästä video, kato, niin sitten siihen videoon voi lisää varmaan jonkun kuvat. Jos me saadaan saalista, niin otetaan muutama kuva, niin voidaan laittaa tohon noin siistitty versio niistä. Moikka!